lyö, viime hetki lyö. Kukaan aikaa lahjomaan ei käydä voi milloinkaan. Hetki lyö, meille hetki lyö. En vain päivää seuraavaa mä tiedän milloin kohdataan. Kellon seisahtua tahdon hientyvän lyötien. Kauas lähteä mä saan, tunti kuluu viimeinen. Tahdon ennen kuin on myöhäistä mä kuulla sen. Kun taas saavun luotas löydän kaiken entiseen. Näen jo sen hetken viimeisen. Enää aikaa sulla on vain pyhäliin, kakkeriin. Riitä nyt ei yö, mukaan tulla, en sä voi nyt lausun sulle näkemiin. Kellon seisahtuvan tahdon hiljentyvän lyöntien. Luotan lähteä mä saan, tunti kuluu viimeinen. Vaan nyt tiedän, että sulle kuulun ainiaan. Muistan kyllä silmät, jotka jäivät katsomaan. Viime hetki lyö, kukaan aikaa lahjomaan ei käydä voi milloinkaan. Hetki lyö, meille hetki lyö, en vain päivää seuraavaa mä tiedän milloin kohdataan. Kellon seisahtuvan tahdon hiljentyvän lyöntien, kauas lähteä mä saan, tunti kuluu viimeinen. Tahdon ennen kuin on myöhäistä mä kuulla sen, kun taas saavun luotas löydän kaiken entiseen. Kauden aamus hikituli, eli kauhea aamu hikituli. Jukka Virtasen suomentavana. Tää joo. Tää vanha laulu kertoo vappuaamun runnelmista. Tiedetäänkö olla tunnelmista? Sä tietää minä sitten vappuaamuna, silloin täytyy mennä sillilounaalle. Vai mitä silli? Ja sä tietää mitä siitä tulee, kun sillilounaalle menee tulee kahta kauheampi olo. Siellä on olo ja siellä on kolo ja hyrrellä hirveä olo. Ja kuulkaa, kun on kahta kauheampi olo, niin silloin auttaa ainoastaan vastuvi siuin ehtoinen. Nimittäin siui ehtoinen. Silli. Parempi katsoa katua ja katua, kun katsoa kattoa eikä katua. Sanamuunnoksia, munasakki. Voinko tässä enää selkeämmin sanoa? Mutta jos ei ole katu musta, niin onks katu sitten valkea? Kyllä näkee, oi, kyllä näkee, että olette hirvit tuossa kankkususta kaikki. No kankkunen. Eihän nyt kukaan muuten puhu tuosta pupluurosta. Oi hyvä. Ja näin meitä taas moitti aina säteilevä oma missimammamme, Unelma Sualne. Ja kuulkaa kapuessa tuo aina niin säteilevä. Sehän on vieläkin paljon mammampi. Mammampi, joo. Mammin. Autuaita ovat nimittäin krapulaiset, kun he etsivät apua. Apua? Joo, kuules unelma tualet. Niitä ovat tietysti suolet. Jos nyt istuisit mun syliin, niin mulla olisi suolet sylissä. 3 työntöä ja tuijotus. Ai sellaisia. Mut mulla on tilitilanteella. Se on valtavasti helmiä. No mitä se menee se helmen kanssa? Oi kun tampania! Tämä on tampania! Sanat ja sovittu. Oi ei! Kuka, miten se krapla veikot? Kuinka se muuten täytätte könsikkään? No,
Könsikäs, könsikkäämpi, könsikkääkkäin. Ei kukaan, kun minä taivutan könsikkään kaksin keuloin aueni ja sitten me upeamme könsikääkättä Autuaita ovat kääkät, sillä heidät vapautetaan arveen. Se oli taas sitä Ehtaa-Silviä Sitaellia. Oi, mahdoton. Kyllä minullakin on ollut krapula. Sitten tunsin kerran Lauri Krapulan Ontola. Aivan ihana könsipaju. Se oli jotain 3-2 rauhan välivuonna. Rauha teille kaikille. Sen puolen olen minäkin ollut rauhan kanssa. Näin se taas Silli jakaa henkistä ehtoollistaan. Silli jakaa jallisikaa. Pieni jallishalkkimo uisketteli veessä. Nyt pastori Siivi huomasi sanoa, että hikailkaamme. Enkä sano, vaan sanon, että syökää silliä, juokaa kuravettä päälle. No niin, siinä se tuli ohje rapulaan. Syökää silliä, juokaa kuravetta päälle. Syökää vilja, kuravesi, sitten tulee taas. Herra Jumala, sitten menee ihan reki. Aprillia, syökää silliä, monta milliä ja nipputilliä, kaikki rakentamaan rilliä. Niin, makkalaa, minä haluan makkalaa, Viivi makkalaa. Ei, mutta nyt tämä meni taas aivan. Mutta minä en pilkkaa hulluja, en pilkkaa hulluja. Hän ei pilkkaa hulluja, niin mä sitten hulkkaappi. Arne Raninon, laitas kuule ykkönen sisään, niin leipäkätään vähän. Otetaan näin. No niin. Tervetuloa kaikille! Ei! Ouveroinen ouve on käydä mun matka. Onneksi se kauemma sen minä jaksa. Vaikka peus nää, pappi ööhön jää. Auki tuossa koneen painee pakkassa. Könsikäinen kanssa, kun soitin on soinut. Missi mamma silloin on oikein hyvin voinut. On tietty herrojen Tuumaksen, Jalliksen, kantajärkeen. Autuaita nuo, jotka löysivät Silli. Sillä heille uskon on antanut Villi. Saarnat nyt jos jää, jatku tättärää. Kaikki mukaan tanssii, Silli, Villi. Ja sivun pantu on höpsyttelyt kutsu. Niissä vilisee sekä mynät että tutsu. Siis sanonko vai enkö saa? Oppaa, myöskin kierrun roksut. Sillä autuaita ovat ne, jotka saavat seivästä. Ja mikä sieltä vilkkuu? Minä. Näin meiltä iltaa mei. Hattu on suuri, aivoja ei. Sattua lapsi ja helvata heitä kattulee. Kiitos. Ei nyt olis pitänyt. Antaa olla vaan. Terve taas, minä täällä. Ette varmaan muista. Muistatte te. Ilkka poika, toimittajat teräävät teidän ikioma kusipää. Joo. Te ette varmaan tunnista, kun mä oon ihan toisenlaisessa ympäristössä. Joo, olen. Mä olen ulkomailla. Ja en oo Meilahdessa. Mä oon New Yorkissa. En oo Linnassa. Linnas on nyt Tallinnassa. Onkohan poika edes enää sielläkään? Liekö enää missään? Mut mä olen täällä. Mä olen täällä New Yorkissa. Tiedättekö te mistä syystä mä oon New Yorkissa? No, kun lehti maksaa mun matkat.
miksi te ette koskaan pääse ulkomaille, no kun lehti ei maksa teidän matkoja. Mut mä olen täällä. Ja mä rakastan olla täällä. Mutta tää maisema on jotenkin niin mun mieleinen. Mutta mitä te mistä ymmärrätte, te ootte niin nuikia, mä piti kertoa teille mitään. Mä vihaan teitä kaikkia. Mä vihaan nakkikioski hoitajaa. Mä vihaan eurooppalaisia autoja. Mä vihaan yhtä jätkää TV1 tekniikassa. Mut Amerikka mä rakastan. Täällä on isommat autot, täällä on äitellä isommat tissit, täällä on isommat hotkotit, täällä on... Niin ja täällä on tommoset kuin jasuski. Ette te mitään ymmärrä mitä jasuski on, mutta joka päivä mä makailen päivät pitkät semmosessa jatutskissa. Se on isompi kuin Pine ja juo pyrpööniä, mutta teillä on turhaa kertoa mitä pyrpööni on. Mä olin just tässä Centraaliparkissa syömässä hotkottia, te ette tiedä mikä hotkotti on, mutta mä en kerro teille. Mä söin hotkottia ja kattelin neekereitä. Ne oli mustia, paljon mustempia kuin meillä manne. No ne neekerit kysyi multa, että anna rahat. No en mä viittinyt lyödä niitä. Mä sanoin niille ystävällisesti, että me from Finland, Mr. Sark. Me loves Necropolis. No ne neekerit sanoi, että nekin rakastaa mua. Ne otti mua nilkosta kiinni ja käänsi ylös alasin, että kaikki rahat tippu maahan ja passit ja paperit. Ja sitten neekerit sanoi, että thanks. Se on englantia tarkoittaa kiitti, ei meillä necro kiitti. Mutta minä tykkään matkustamista, mä rakastan tätä Amerikkaa. Mä oikein oon sekaisin onnesta, kun täällä on kaikki niin ilkeitä ja töykeitä toisilleen, että meikä mannee kyllä Amerikka ja jenkki puree. Hyvät katselijat. On tullut aika kiittää teitä musiikkiluentomme uskollisesta seuraamisesta. Uskollinen seuraaminen on tärkeää ihmisen elämässä. Mekin seuraamme. Mekin seuraamme uskollisesti suuria esikuviamme, kuten Bachia, Beethovenia. Me seuraamme Ja siivoja. siivoja. Tässähän tulee sitten onnellinen loppu. Kaikki saavat naivaa.